No niin, moikka! Täällä pelaa tässä Karioota. Tässä viime videossa yritettiin päästä leaderboardille, mutta ei sitten päästykään. Koska mä olin liian huono. Mä olin liian huono. Mitä mä sippaan? Heroekelular. Ei, mitä? No way. No, älä lakaa nyt heti alkuun. Syö ne. Mä haluan syödä noihin massat tosta. Jee. Yritetään syödä jotain muitakin, kun ei ole pitkä aikaa saada syödä ruokaa. Oi. Hittolainen mainos. Hittona mainokset on niin ääliöitä. Mainokset on yleensä niin tyhmiä, kun mulla tää takii niin paljon. Lagi ei tagi. Oh shit. What the hell? Mitä tässä on? Älä mene noin vakavasti. Tuo on huonosti tehty. Tätä videota ei lopeteta pitkää aikaa. Tiedättehän sen sitten. Eikä ihan 20 minua voi testaa, mutta jonkun 15 minua vaikka. Jos... Voi, hemmetin taklad. Fuck that. Oh god damn. God damn it. Oh fuck you. Bitch. Olen pettynyt hyvin pahasti. Äläs nyt lagi, että et sä joudu yhtäkkiä hyödyksi jotenkin homojen hyödyksi. Voi helvetin hommot. Voi helvetin connecting. Tinnukkein. No niin, play. Playstä painetaan ja aletaan pelailemaan. Pellastua. Miksi ton yhden nimi oli Lel? Auto. En tajuu näitä tyyppejä. Apua. Sweater. Au. Tuo sattui. Miksi mä itken? Videon aikana. Wahai. Okei, en itkenyt. Se oli vaan tekoitku. Itkulitku. Tehän velenpokot. Teidän velenpojot. Te akun velenpojat. Tätä
Äläs no lagi. Pau. Skipper. Alukas. Nuut. Mitä sittenkään taida kestää? 15. Niin. Pikkusen enemmän. Jo pikkusen ennen. Joo. The clock. Boogie lagi boogie. Lagi boogie tuli tänne ja tappelen nat. Lagi boogie tuli tänne ja lagas mun kännykkää. Emo. Oh, damn it. Damn, son. Damn, son. Fuck yeah. Fuck yeah. You motherfucker. Sloppy motherfucker. Sloppy motherfucker. Mutafukka. Oh, tää alkaa. No mutta eiköhän tää video voittais lopettaa tähän. Muistakaa painaa peukkua, tilatkaa toki mun kanavaa myös, mutta mitä sitten pitäisi sanoa muuta. Sitten, niin painakaa peukkua. Muistakaa painaa peukkua. Ja tilatkaa mun kanava ja se olisi nyt moro.